Moi, mun nimi on Jarno. Mä oon asunut täällä Prahassa jo melkein 3 vuotta ja mä tulin tänne opiskelemaan graafista suunnittelua. Meillä kaikilla on jotain yhteistä. Me asutaan kaikki täällä Tsekeissä. Täällä on tosi siistiä, mutta kukaan ei täällä puhu kuitenkaan suomea. Nämä ymmärtää kuitenkin aika paljon englantia. Me ollaan nyt Kampopuistossa, joka on tässä ihan keskustan ja joen vieressä. Ja tää on ihan yksi mun lempipaikkoja Prahassa. Täällä on tosi hyvä käydä esimerkiksi juoksulenkillä ja hengata kavereitten kanssa. Tässä on John Lennon seinä. Tää on ollut täällä jo tosi kauan ja tää on tosi legendaarinen paikka ja jokaisen kannattaa nähdä tää ainakin kerran elämässään. Seiniltä voi löytää erilaisia romanttisia runoja ja viestejä. Prahasta löytyy myös paljon museoita ja gallerioita. Esimerkiksi täältä löytyy Kampa-museo, jossa on tosi paljon mielenkiintoisia vaihtuvia näyttelijöitä. Kannattaa ehdottomasti käydä tsekkaamassa. Jos et kuitenkaan ole taideihminen, niin täällä voi aina myös urheilla. Ihanaa on se, että voi käydä esimerkiksi keskustassa lenkillä. Tsekkiläiset tekee sitä paljon ja se on vähän niin kuin kansanurheilua. Peukku-urheilulle. Prahasta löytyy ruokaa intialaisesta italialaiseen, mutta ehkä paras paikallinen ruoka löytyy Kaarensillan läheltä Lokalista. Täällä saa todella hyvää pilsen olutta sekä hyvää ruokaa. Mennään sisälle. Tsekeissä on noin 400 panimoa, joten täällä ei ihan varmasti pääse jano yllättämään. Olut on todella hyvää ja halpaa. Ravintoloissa on myös todella rento meininki. Täällä pukumiehet ja hipit kokoontuu saman pöydän ääreen jutustelemaan päivän tapahtumista. Nastravi. Me ollaan nyt täällä Krimska-kadulla ja itse asiassa tää on just se mesta, missä mä asun. Tänne tulee kaikki paikalliset ja nuoret viettämään aikaansa. Täältä sä löydät kaikki kahvilat, baarit ja ravintolat, missä on just se meno. Muutama vuosi sitten täällä ei ollut oikeastaan mitään. Mutta sitten pikkuhiljaa tänne alettiin perustaa kahviloita ja tästä on alkanut kasvaa niin kuin yksi parhaimmista paikoista Prahassa. Prahassa kahvikulttuuri on todella korkealla tasolla ja varsinkin tältä alueelta sä voit löytää todella hyvää kahvia. Ja erityisesti suomalaisille, niin paljon kuin me kahvia juodaankin, niin täällä se ei tule olemaan ongelma. Nähdään Prahassa. Nähdään. Törmäillään.